Hello guys, today I'm gonna speak in Finnish, so don't worry, this is not like super important video in regarding to theology or philosophy, so if you miss this, don't worry. Okei, Jumalan siunausta kaikille. Tänään on vähän erityinen video, mä puhun suomeksi, ja tänään mä esittelen teille kirjan. Tää on tehty 1926 vuonna, ja tämän on tehnyt englanninkielinen George S. Clason. Tämä on The Richest Man in Babylon, eli Babylonian rikkain mies. Ja tässä videossa, laitan sen vähän sivuun. Tässä videossa mä vähän selitän, että mikä tämän kirjan perusajatus on. Tämä siis liittyy talouteen, joten mä kerron myös semmoisia pääperiaatteita, mitä tämä kirja neuvoo meille kaikille ihmisille, lukijoille. Ja sit mä selitän, että miksi sun kannattaa lukea tämä. Ja tää pätee jokaisen ihmisen. Tää ei ole vaan ihmisille, jota kiinnostaa erityisen paljon talous. Minua itseäni ei oikein kiinnosta talous siellä syvällisesti. Mutta kuitenkin tää on ollut tosi hyödyllinen kirja mulle. Ja mä selitän myöhemmin miksi. Mut jos aloitetaan sillä, että tässä on sellainen tosi rikas mies nimeltään Arkad. Ja tässä on muutamia kymmeniä miehiä, jotka haluaisi oppia sitten siltä Arkadilta, eli se on se rikkain mies siis. Ja sitten tämä Arkad, kun tämä polveutuu muinaiseen Babyloniaan, eli yli 2000 vuotta sitten, niin uskoisin, että on jopa Raamatun aikainen Babylonia, koska täällä on yksi kuningas nimeltään Nebukadnessar ja hänestä puhutaan Raamatussa, niin saattaa olla ihan NS Raamatun aikainen tämmönen neuvonnallinen fiktiivinen teos, jos niin voisi sanoa. Mutta siis niin, eli Arkad on se Babylonian rikkain mies, ja Babylonia oli tohon aikaan tosi rikas, varmaan rikkain valtakunta koko maailmassa. En pysty sanoa, että se on 100% totta, mutta oli se ainakin yksi rikkaimmista menestyksemmäistä maista. Ja voitte kuvitella, että jos joku on rikas semmoisessa maassa, mikä on super varakas, niin kyllä kannattaa kuunnella tätä ihmistä. Tämä on mies, niin tätä miestä kannattaa kuunnella kautta aikojen. Joo, okei. Eli Arkad antaa tällä vähän neuvoja. Täällä on myös muitakin semmosia lyhyitä tarinoita, jossa on semmoinen yleinen moraali, että mitä kannattaa tehdä liittyen rahaan. Mutta käydään läpi ne perus 7 pääperiaatetta, että miten sä voit korjata, jos sulla on laiha lompakko. Se meinaa, että sinulla on paljon rahaa, niin miten sä voit korjaa sen ja saada lihavan lompakon, eli että sulla olisi paljon rahaa. Ja aloitetaan sillä, että mä haluan mainita, että tämä koko kirja on englanniksi, joten mä aion epäsuorasti lainaa täältä, kun mä katson näitä lakeja. Mä sanon niitä laiksi, mutta ne voi olla pääperiaatteita. Miksi haluat kutsua niitä? Mutta nämä lait on täällä englanniksi, niin en aio sanoa joka ikistä lakia englanniksi. Mutta aloitetaan. Eli mä oon kirjoittanut tähän etukäteen jo vähän, että mistä aiheesta puhutaan. Nämä on tosi yksinkertaistettuja. Älkää ottako näitä tosissaan sillä tavalla, että nämä kertois kaiken. Ne antaa vaan osviittaa sille, että mihin mennään. Mutta 1/10. Eli kun tämä kirja puhuu rahasta, se puhuu kullasta. Kulta on, niin kuin tiedätte, se on tosi arvokas valuutta. Ja niin oli myös tähänkin aikaan. Joten siinä sitten sanotaan, että ensimmäinen semmoinen tapa, a cure, eli parannus sun laihalle lompakolle, on se, että sä jätät sivuun 1/10 kaikesta sun tuloista. Eli sä et koske siihen rahaan, sä et käytä sitä mihinkään.
Se on se ensimmäinen periaate. Ja se on aika yksinkertainen ja maalaisjärjelläkin ymmärtää sen, että säästämällähän sitä rahaa kertyy, joten en sen enempää siitä puhu, koska se on niin yksinkertainen. Mutta sitten meillä on budjetti. Eli täällä Arkat puhuu siitä, että kun meillä jää se 90%, mitä me sillä tehdään? Se on hyvä kysymys. Arkat antaa siihen vastauksen. Eli ensimmäisenä, kun sulla on ne rahat, se 90%, niin sä käytät niitä sellaisiin asioihin, sun perustarpeisiin, eli sellaisiin niin kuin pakollisiin asioihin, eli ruokaa, juotavaan ja toivottavasti siihen, että sulla on katto pään päällä, että kukaan ei ole koditon. Noihin niin kuin perusasioihin sä ensimmäisenä niin kuin pistät sun rahat. Ja seuraavaksi on sun nautinnot, koska siellä kun Arkat opetti, niin siellä yksi niistä oppilaista sanoi niin kuin silleen, se oli siellä niin kuin, hei, mä ymmärrän tämän, mutta mä en halua olla budjetin orja, mä haluan nauttia näistä asioista, mitä mä niin kuin mihin mä voin käyttää mun rahaa. Mä haluan nauttia näistä, joten mä en tee mitään budjettia, että niin kuin, sori, tää neuvo ei toimi minulle. Niin Arkat sanoi hyvin, hän sanoi, että et sä ole kenenkään orja tässä. Sä et ole se budjetin orja, koska sä teet sen itse. Sä teet sen budjetin itse, joten sä voit itse päättää, mitä se niin kuin sanoo se budjetti. Mutta Arkat kuitenkin huomautti, että sä et jokaista sun nautintoa pysty tyydyttää, jos ne on sellaisia nautintoja, mitä voi tyydyttää rahallisesti. Sä et voi ostaa jokaista hienoa kaapua, kuten Babyloniassa ostettiin. Sä et voi ostaa sellaisia hienoja koruja niin paljon kuin sä haluat. Sun pitää budjetoida, jos sä haluat vaurastua. Toki jos sä haluat pysyä niin kuin köyhänä, niin kyllä sä voit tuhlaa sun rahaa niin kuin mihin tahansa sä haluat. Mutta hän sanoi, että tyydytä niitä tärkeimpiä nautintoja, niitä ensisijaisia nautintoja, mitä sä voit rahalla tyydyttää. Ja sitten loput, jotka jää ulos, sä laitat sen vaan siihen listaan, niin siihen listaan nautintoja, mitä sä voit tyydyttää. Eli kaikkea sä voit tyydyttää, niin se vaan jää ulos. Se pitää vaan hyväksyä. Okei, ja sitten meillä on se 1/10, mihin me se käytetään. Se ei voi vaan lojua siinä, koska inflaatio, niin se laskee rahan arvoa. Se ei ole hyvä juttu. Mutta tässä näin vaan sanottiin, että jos haluat vaurastua, tässä ei puhuttu inflaatiosta, mutta jos haluat vaurastua, niin sun pitää sijoittaa. Sun pitää investoida ne sun rahat, mitkä sä laitat säästöön. Tai voit sä enemmänkin, jos sä haluat, mutta sun pitää investoida sitä rahaa, että se kasvaa. Ja tässä on kiva, kun tässä puhutaan niinku rahasta, että ne on vähän niin kuin orjia. Raha on niin kuin orja. Että rahanhan pitäisi tehdä sinun puolesta töitä. Mä en itse ainakaan kristittynä usko, että niin kuin mun elämän tarkoitus on tehdä rahaa ja tehdä töitä vaan. Et kyllä mä näen, että on syvempikin tarkoitus, mutta vaikka sä et oliskaan kristitty, niin kuitenkin niin kuin se on tärkeää ajatella rahaa silleen, että se on työväline, se on niin kuin orja sulle, että se tekee töitä sun puolesta. Sä et ole rahan orja. Että se on tärkeää muistaa. Tykkäsin itse niin tuosta, niin miten Arcad käytti tässä niin kuin rahaa, mitä hän viittasi niin kuin orjuuteen sillä, että niin kuin raha tekee töitä sun puolesta. Ja sitten kun se orja saa lisää rahaa, niin sehän raha on orja, niin se tekee taas lisää sitten orjia. Eli kun sä investoit sun rahaa, niin sä saat lisää rahaa. Ja sitten se raha, mitä sä oot tienannut, se tekee vielä lisää rahaa, eli lisää orjia. Toki tässä on tärkeää muistaa se, että puhun puhtaasti rahasta, en ihmisistä, vaan rahasta. Raha on se orja, ei ihmiset. Joo. Mut sitten tämä 4. laki, periaate, eli suojella rahaa. Mitä se meinaa? No se on sitä, että kun sä niinku investoit, niin sun pitää kuitenkin olla fiksu sen kanssa, että mihin sä investoit, koska sut voidaan huijata. Täällä on niinku lukuisia tarinoita siitä, miten heitä on huijattu niinku monia ihmisiä. Täältä ei pelkästään yhtä, vaan niinku monia ihmisiä on huijattu, kun ne investoi johonkin tyhmään. Ja
esimerkiksi täällä on niinku, tää Arkad, kun se oli aloittelija vielä rahankaan, kun halusi olla rikas, niin hän investoi, oliko se nyt kilventekijälle antoi niinku rahaa, tai joku niinku korujen tekijälle antoi rahaa, että Arkad miettii, että okei, jos mä annan tälle korun tekijälle rahaa, niin ja se menee ostaa koruja, niin mä saan siitä isomman osan, mitä mä itse annoin sille niin kuin rahallisesti. Ja kaikki meni hyvin, mutta sitten yhtäkkiä se koruntekijä ryöstettiin ja Arkad menetti sen rahat. Ja sitten Arkad muistutti sen oppilaita siitä, että on niin kuin muutamia pääperiaatteita, millä pitää edetä, että sä pidät huolta siitä, että sä et menetä sun rahoja, kun sä investoit. Ensimmäinen on se, että varmistat, että se on turvallinen kohde, mihin sä sijoitat. Ja tässä ei sanottu niin kuin silleen syvällisesti tai ei edes meidän pintatasolla, että mikä on turvallinen kohde, mutta jos miettii maalaisjärjellä, niin älä sijoita mihinkään niin kuin hämärää juttuun, että mene niin kuin esimerkiksi luotettaviin sivustoihin, vaikka Nordnet on yksi tai varmaan joku OP-pankki tai Nordea, ihan miten vaan, mutta siis luotettava sivusto, mene siellä niin kuin sijoittamaan, jos haluat sijoittaa. Sitten seuraava on se, että kun sä sijoitat, niin varmista, että sä saat sun rahat takaisin heti, kun sä haluat. Eli mä itse sijoitan, niin mä kyllä saisin mun rahat niin kuin varmasti tänään takaisin heti, viimeistään huomenna, että varmista se, että rahat tulee takaisin. Ja sitten kolmas ja viimeinen on se, että varmista, että sun sijoituksista oikeasti tulee tuottoa, että se on tuottava kohde, mihin sä laitat sun rahat. Eli ei vaan, että se on niinku, sä vaan pistät rahat lojuu sinne ja sä saat ehkä niinku euron 10 vuodessa. Ei, vaan sijoita sellaiseen kohteeseen, mikä tuottaa. Kyllä. Ja sitten 5. sääntö, tää on varmaan mun lempisääntö, ainakin se herätti minussa paljon ajatuksia. Se on se, että niinku asuu omalla tontilla, eli ostaa omakotitalo. Ja otetaan huomioon se, että tämä George S. Clason, niin tämä on Yhdysvalloista. Siellä on vähän erilainen talous ja kulttuuri. Siellä monilla on omakotitalo ja Suomessa, no ei ainakaan täällä Malmilla ole hirveästi niinku mitään. Tai Pukinmäessä tai varmaan keskustassakin, niin ei siellä oikeastaan ole hirveästi mitään omakotitaloja. Jos on, niin ne on aika kalliita. Mutta siis se perusidea on se vaan, että sun ei tarvitse niinku maksaa vuokraa, että sun pitää vaan maksaa veroja ja sitten se, että tässä nyt oletetaan, että sinä olet mies ja perheellinen, mutta menee myös varmasti niin kuin naisillekin sama neuvo nykyaikana. Niin perusidea on vaan se, että sulla niin kuin perhe voi tehdä siellä mitä haluaa. Tässä on nyt esimerkkinä, että sun niin kuin vaimolla on oma niin kuin puutarha siellä, jossa voi sitten kasvattaa yrttejä tai sellaista ja lapset voi leikkiä pihalla. Että siinä on muitakin hyötyjä kuin vaan niin kuin taloudellinen hyöty. Ja mä itse ajattelin, että mä varmasti hankin omakotitalon, niin voin kiittää tätä kirjaa, että antoi mulle sen idean. Joo. Sitten varmista tuleva. Tää on vähän semmonen epäselvä, niin kuin, miten mä sen nyt kirjoitin tuohon, mutta se vaan meinaa sitä, että varmista, että sun perheellä ja koska tässä oletetaan, kuten mä sanoin, että sä oot perheellinen, niin varmista, että sun perheellä on niin kuin hyvä olla sen jälkeen, kun sä kuolet. Et varmistaa, että sulla on semmonen niinku säästöt, ei pelkästään, että jos sä kuolet, muutenkin, että sulla on säästöjä. Et sit jos sulla oikeasti menee huonosti, sä voit nojaa niihin säästöihin. Varmistaa, että sulla on henkivakuutus, että jos sä oikeasti sit menehdyt, niin sun perhe saa kuitenkin sitten rahaa, että taloudellisesti voi pärjää. Etenkin jos sä oot niinku perinteinen mies ja sun niinku vaimo ja lapset on riippuvaisia siitä, että tuotko sinä leivän pöytään, niin se on hyvä, että on henkivakuutus. Kyllä. Että se on aika yksinkertainen periaate. Sitten meillä on opi. Tämä on vähän ehkä epäselvä joillekin, mutta se vaan meinaa sitä, että no etenkin tuossa Babylonian aikana niin oli sellainen periaate, että isä opetti sulle sen niin kuin työn, mitä sä tulet tekemään. Että sä voit olla joku vaikka 5. sukupolven kilventekijä tai käsityöläinen, niin tää vaan meinaa sitä, että opi sun ala, niin
opi syvällisesti niin kun se sun oma ala ja miten tienata rahaa ja kaikkea tollaista. Että älä ikinä niin kun lopeta oppimista. Että sä tulet aina olemaan niin kun koulun penkillä, mutta et ehkä fyysisesti. Ja Argat yhdisti itsekunnioituksen oppimiseen, niin hän sitten antoi 4 periaatetta, että miten sä voit kunnioittaa itseäsi, ja sitten hänen mukaan se johtaa niin kuin parempaan tulevaisuuteen. Ensimmäinen niistä, että maksa sun velat pois, se on niin kuin se tärkein, hän sanoi sen ekana. Ja sitten, että oo hyvä sun perheelle, pidä huolta sun perheestä, tuo heille turvaa. Että se on niinku, kyllä itselle toi on niinku tosi läheinen arvo, että pidä huolta perheestä. Ja sitten varmista, tää menee vähän tuon 6. säännön päälle, mutta varmista, että just että sun perheellä on jotain, mihin ne voi nojaa, jos sä et pysty niinku olla läsnä. Eli jos sä kuolet, niin sä pystyt sitten varmistamaan, että heillä on ainakin taloudellisesti hyvä olla. Ja sitten viimeinen, tykkään sanoa tälleen rumasti, mutta älä ole mulkku. Eli jos sulla menee hyvin taloudellisesti, niin älä niinku moiti muita, vaan auta niitä. Ja tässä sitten kirjassa myös hyvin sanotaan se, että jos sä autat muita, niin älä kuitenkaan kanna niiden taakkaa. Se ei ole sun duuni. Et auta kuitenkin niinku rajojen sisällä, että jos joku pyytää sulta hirveästi rahaa, niin sulla on oikeus sanoa ei. Sä voit auttaa niitä muilla tavalla, esimerkiksi antamalla neuvoja. Se on hyvä tapa. Joten tykkään tuosta viimeisestä neuvosta erittäin paljon, tai niin kuin periaatteesta tämän lain sisällä. Joo. Siinä oli niin kuin ytimessään kaikki tärkeimmät asiat tästä kirjasta. Ja mä tykkään tästä lainauksesta. Mä annan tästä teille yhden niin kuin suoran lainauksen, tältä on englanniksi. Men of action are favored by the goddess of good luck. No, mä en ole pakana uskovainen, uskon Jeesus Kristukseen, niin en voi siis olla samaa mieltä tuon Jumalatar-väitteen kanssa, mutta siis perusidea on vaan se, että kun sä teet duunia, kun sä oot toiminnan mies, voit olla myös toiminnan nainenkin, mikä siinä, mutta siis pääpointti on se, että kun sä oot niin kuin toiminnan ihminen, niin ihan niin kuin maalaisjärjelläkin, sullahan on suuremmat todennäköisyydet menestyä, koska sä pistät itsesi niihin tilanteisiin, jossa sä voit menestyä. Ethän sä voi kutsua sitä onneksi, jos sulla olisi voinut käydä hyvin, mutta sä et ottanut tilaisuudesta kiinni. Eihän se ole silloin onnea, koska sä et ottanut tilaisuudesta kiinni. Niin tässä vaan sanotaan, että kannattaa niinku punnita niitä vaihtoehtoja, mutta kannattaa niinku toimia kuitenkin, että ei vaan jäädä murehtimaan asioita. Et pitää ottaa riskejä. Et se on mun mielestä hyvä neuvo. Ja joo, siinä oli niinku ytimessään se koko kirja. Ja mä suosittelen, että kansi lukea se. Mä annan tosi paljon esimerkkejä, niinku, miten se on muuhun vaikuttanut. Että kuten mä mainitsin, niin esimerkiksi tämä 5. periaate, niin se on antanut mulle paljon motivaatiota. Että mua niinku motivoi säästää ja investoida enemmän ja esimerkiksi niinku opiskelemaan taloutta yleisesti ottaen enemmän myös tämän 7 periaatteen takia. Koska mä haluan itse perustaa perheen. Mä toivon, että Jumala niin kun siunaa mua perheellä. Joten mulle se on tärkeää niin kun oppia, miten esimerkiksi budjetoida, miten saada lisää rahaa ja miten talous toimii edes. Esimerkiksi mä otan tästä näin esimerkkikirjan, niin mä ostin Adam Smithin Kansojen varallisuus, Wealth of Nations. Joo, mä ostin sen takia, koska mua niinku tää The Richest Man in Babylon, niin se motivoi mua niinku oppimaan taloudesta enemmän. Että jos niinku, etenkin jos kiinnostaa perhe-elämää, semmonen niinku on läheinen arvo auttaa muita, niin tää auttaa niinku sua motivoitumaan. Tämä kirja saa sut ymmärtämään, että miksi niin kuin välittää rahasta. Annan itse tässä vaan varoituksena sen, että niin kuin rahasta ei kuitenkaan kannata tehdä sun Jumalaa, että niin kuin kristittynä mulla on tärkeää se, että mikään maallinen asia ei hallitse mua. Niin mun mielestä tässäkin on hyvä, että tässä puhutaan niin kuin rahasta orjana. Et sekin on yksi hyvä syy, miksi kannattaa lukea tämä, koska tämä ei silleen niin kuin ylistä rahaa, että raha on niin kuin maailman paras juttu.
vaan tää sanoo, että se on työväline, että se on sun orja. Raha tekee duunia sun puolesta, että älä sä rupee tuhlaa sun aikaa jahtaamaan rahaa silleen. Täällä kyllä arvostetaan, tää viimeinen kappale, The Luckiest Man in Babylon, en tiedä näettekö ton, mutta siinä kyllä sanotaan, että kova työnteko, niin se palkitaan kyllä. Ja siihen mä uskon, että pitää olla kuitenkin valmis tekemään kovaa töitä, mutta kannattaa pitää se vaan mielessä, että raha on työväline. Että mä tykkään siitä, miten tämä kirja tekee sen selväksi, että se on sun orja, eikä toista päin. Että motivaatio ja sitten se, että se opettaa sua, että raha on työväline. Et mä sanoisin, että noi on niitä 2 pääperiaatetta, että miksi kannattaa lukea tää kirja. Ja mä sanoisin muutenkin, että tää on vähän ilmiselvä neuvo, tai ilmiselvä syy, miksi lukea tää siis, niin on ihan vaan nämä perusneuvot täällä. Täällä on vaikka 5 lakia kullasta, ne menee päällekkäin tämän kanssa. Niin siellä on vähän semmosia perus ideoita, että miten raha toimii, ja tykkään siitä, että täällä käytetään paljon sellaista vertauskuvallista kirjoitusta, että puhutaan just kullasta ja puhutaan orjista, että raha on sun orja ja kaikkea sellaista, niin tykkään siitä, miten puhutaan. Ja täällä on mun mielestä tuossa kirjassa on ihan hyvin huumoriakin, että ei se mikään tylsä kirja ole, että siinä on hyviä tarinoitakin, että jos tykkää semmosista voitokkaista tarinoista, niin tuolta löytyy kyllä ainakin yksi sellainen tosi hyvä tarina. En kerro mikä se on, mutta kannattaa lukea se, että se selvii. Että niin. Jos käydään vielä läpi nopeasti ne syyt, eli se on motivoinut ainakin minua paljon opiskelemaan taloutta ja säästämään ja investoimaan enemmän. Varmasti tekee sen sinullekin, niin kannattaa lukea sen takia se. Ja sitten se, että tämä painottaa sitä, että raha ei ole sun Jumala, että se on sun orja, eli se on työväline, niin sekin on yksi hyvä syy, miksi kannattaa lukea se. Joo, ja sitten, no mä unohdin sen viimeisen syyn, että olen puhunut tässä kyllä niin paljon, että unohdin sen viimeisen syyn, mutta se oli varmaan se, että tässä on vaan hyvä tämmönen kerronnallinen ote. Kyllä. Joo, että ja ihan bonarina se, että jos ei jaksa lukea mitään, otetaan esimerkkinä vaikka tämä Adam Smithin kirja, kun mä ostin tän, niin monta sivua täällä suunnilleen on. Täällä on joku melkein 1000 sivua, niin Sanon kyllä sen, että lukijana näin henkilökohtaisesti, niin en kyllä noin monta sivua jaksa lukea ainakaan missään kuukaudessa, että se on vähän mulle semmoinen niin ja näin asia, mutta tässä on 120 sivua. Ihan pikkusen alla, mutta pyöristettynä 120 sivua. Se, että sä saat motivaatiota, sä ymmärrät vähän, että mitä raha on, ja se, että sä vaan nautit tästä kirjasta, sä saat nautintoa siitä, niin on se aika hyvä diili vähän yli 100 sivulle, että sekin on yksi syy, miksi suosittelen lukea, että on niin sanotusti ajallisesti ekonomista lukea tämä. Mutta joo, totta kai semmoinen yleinen syy lukea kirjoja on, että se parantaa sun muistia, niin kannattaa myös senkin takia lukea se, että sinusta muuttuu fiksumpi, mutta kuitenkin raha on tärkeä asia, se ei tule ikinä lähteä pois tästä maailmasta, niin kannattaa oppia ymmärtämään sitä ja näkemään se työvälineenä. Mutta Jumalan siunausta kaikille ja kiitos kun katsoitte videon.